Tervetuloa Tuomaksen musanurkan joulukalenteriin. Joka päivälle on minuutin uusi video uudesta soittimesta. Tämä tässä on kantele, vanha suomalainen perinnesoiti. Väinämöinen teki kanteleen hauen leukaluusta, mutta jos sulla ei ole ihan yhtä hyvää kalaonnea, niin tämmönen puinenkin on ihan hyvä. Tässä on kaikukoppa, 5 kieltä ja joko tällaiset viritystapit niin kuin tässä, tai sitten sellaiset, mitä avaimella sit pystyy kääntämään. Perinteinen kantele on tällainen 5-kielinen, mutta enemmänkin kieliä voi olla, joissain jopa 40 kieltä. Ja kanteletta soitetaan sylissä niin, että tämä kaikista lyhin kieli on aina lähimpänä soittajaa. Ja silloin nämä virityskoneistot on täällä vasemman käden puolella. Kanteleessa on siis 5 kieltä, ja jos se on viritetty duuriin, niin sen pitäisi kuulostaa tältä pisimmästä kielestä alkaen Satu meni saunaan -biisiltä. Melodian soittamisen lisäksi kantelella voi myöskin säestää. Ja nyt tietysti kun on 5 kieltä, niin ne vaihtoehdot on aika vähissä, mutta 3 sointua yleensä tällä aina opetellaan. Eli tämä mansikkasointu, mustikkasointu ja lakkasointu. Ja näillä 3 soinnulla voi soittaa tonttu polka. Eli mansikka, mustikka, mustikka, mansikka, mansikka, mustikka, mustikka, mansikka, kertsi, lakka, mansikka, mustikka, mansikka, lakka, mansikka, mustikka, mansikka. Eli tämän kun opettajat, niin osaat jo yhden joululaulun. Tuomaksen musanurkka.